Hei kaikille! Tänään haluan jakaa kanssanne tarinan yhdestä upeasta projektista. Yritykseni Imago-koulu täyttää tänä vuonna 20 vuotta ja juhlavuoden kunniaksi järjestän 20 konsultaatiota, jonka tarkoituksena on keskustella laajasti asiakkaiden tilanteesta ja kartoittaa Imago-koulun palveluista sopiva omakohtainen kokonaisuus. Sen tehtävänä on kutsua vapaaehtoisia, jotka haluavat testata Imago-koulun palveluja ja jakaa kokemuksia niiden kanssa, jotka eivät ole vielä päässeet alkukartoitukseen. Ilmaisen alkukartoituksen jälkeen videohaastattelija jakaa rehellisesti mielipiteensä. Saiko hän vastauksen pyyntöönsä, jonka avulla muut voivat luoda todellisen ja orgaanisen kokonaiskuvan palvelun sisällöstä ja palvelun laadusta. Ilmaisen alkukartoituksen pidetään joko puhelimitse tai videopuhelun kautta. Kiitos Tenho Olaville tästä upeasta yhteistyöstä ja siitä, että hän on antanut luvan jakaa videon kanssanne. Toivon, että tämä projekti auttaa ymmärtämään, miten Imago-konsultin palvelut voivat auttaa sekä teitä että Tenho Olavia saavuttamaan suosion uudelle tasolle uudessa Aito Imagoissaan. Kerroit, sulla on jo kämppä rantakadulla. Tenho Olavi on helsinkiläinen laulaja ja lauluntekijä, joka on tunnettu muun muassa The Voice of Finland 6. kaudelta 2017. Tässä on Tenhon vanha henkilöbrändi ja uskon, että Aito Imago-analyysistä saadut vinkit antavat hänelle työkalut nostamaan uransa uudelle tasolle. Mikä on alkukartoitus ja miksi sitä tarvitaan? Minä autan rakentamaan onnen kaava henkilökohtaisessa elämässä, uralla ja vapaalla ajalla 3 suunnasta. Tehdä ensivaikutelman, parantaa itsetuntoa ja elämänlaatua. Ennen kuin saavuttaa suunnitelman, on määritettävä tämän päivän A-piste ja kuvata, mihin B-pisteeseen haluamme saapua. Näetkö itsesi sellaisena kuin olet vai sellaisena kuin toiset haluavat sinua olevan? Aito Imagon analyysin tarkoituksena on olla kokonaisvaltainen muutosprosessi, jonka tehtävänä on parantaa elämäntapoja muutamalla vanhoja kaavoja. Perusperiaatteena on tukea Aito Imagon muodostumista omien vahvuuksien kautta. Kaikissa ihmisissä on jotain kaunista. Meistä jokainen on ainutlaatuinen ihminen ja sitä hyvää itsessään on tärkeää oppia arvostamaan. Tasapaino on löydettävä 5 imagokielen avulla. Verbaalinen, nonverbaalinen, materiaalinen, mentaalinen ja ulkoinen imago. Tänään haluan kertoa teille miehestä, joka osaa tuoda musiikillaan taikaa. Tenho Olavista. Hänen lahjakkuutensa saa sydämet sykkimään kovempaa ja sielut vapisemaan. En vain työskentele ulkonäön parissa, luomme yhdessä Aito Imagoa, joka heijastaa Tenho Olavin musiikillista neroaan ja yksilöllisyyttään uudessa ilmeessä, itsevarmana, karismaattisena ja ainutlaatuisena. Tässä on 4 kysymystä, jotka esitin Tenholle projektimme lopussa. Tenho, mitä hyötyä sinulla on ollut konsultaatiostani, Aito Imagon alkukartoituksesta ja ulkoisen sekä sisäisen minän analyysistä? Ja Tenho on vastannut, olen kiinnittänyt huomiota omaan hyvinvointiin ja erityisesti aloittanut jokapäiväisen liikunnan, joka on alkanut antamaan minulle enemmän energiaa. Esiintyjän työssä energian välittäminen on keskeistä ja haluaisin, että minusta
välittyisi hyvää energiaa lavalta yleisöön. Olen oppinut sanomaan ei työtarjouksille, jotka eivät palvele minun aito imagoani, jaksamistani tai tyyliäni. Ja sitten seuraava kysymys, mitä odotuksia sinulla oli? Ja Tenho on vastannut, odotin kattavaa pakettia ja se myös toteutui. Seuraava kysymys, saitko minun neuvoistani sen, mitä odotit? Ja Tenho on vastannut, sain konsultaatiosta erittäin paljon konkreettisia työkaluja minun kehittämiseen ja ylläpitämiseen, millä kartoitti minut hyvin monipuolisesti ja kuunteli erinomaisesti. Olit ystävällinen ja kannustavaa ja loit positiivisen ilmapiirin kartoitukseen. Sitten seuraava kysymys. Mitä voisi auttaa parantamaan aito imagoisi? Ja Tenho on vastannut vaatevaraston päivitys yhteisten pohdintojen avulla, liikunta ja virikkeellinen vapaa-aika, säännöllinen somen päivitys voisi tuoda enemmän yleisöä. Olisi tärkeää myös avata itseä ja kuka olen, esimerkiksi lyhyissä somepäivityksissä. Korostaa kuitenkin sitä, että olen esiintyvä taiteilija. Sinun antamien materiaalien kiertaus tasaisin väliajoin ja kartoitus siitä, miten olen kehittynyt päiväkirja. Pidän kiinni jo hyvistä puolista itsessäni, ystävällisyys, helposti lähestyttävyys, lämpö ja humoritaju. Olen niin aito kuin pystyn. On aika paljon sellaisia, mitä mä nyt laitoin ylös näistä huomioita, niin sellaisia, mitä mä ehkä haluaisin olla sitten 50 vuoden päästä. Eli Brad Pittistä mä tein tällaisia huomioita, että se on värikäs, perusvärejä ja murrettuja sävyjä, pastellisävyjä. Se on aika trendikäs ja ajanmukainen. Aina rohkea. Se on aika rohkeasti käyttää yhdistelevärejä ja leikkauksia. Se on tietysti näyttelijä ja se on muuntautumiskykyinen. Ja huumoriakin siinä se pukeutumisessa joskus. Kyllä. Mutta sitten se on erittäin casual wear. Eli tämmönen niinku rento ja poikamainen myös samalla. Meillä on 3 väriä, silmän, hiusten ja ihon värit. Täytyy korostaa vaateilla ja asusteilla. Niin, ja mulla on vaalea iho ja tämmöiset tummat hiukset, niin siinä on sitä kontrastia valmiiksi. Kontrastia, joo. Kyllä, vaalea ja tumma voit yhdistää. Jos haluatte lisätietoa Aito Imago-palveluista, niin älkää epäröikö. Ota yhteyttä. Kiitos, että katsoitte.